Mitä jos rupsahdat kun rupikkonna kun suutelen sua suulle? Tai jos astut tohi laattojen ja naurat liikaa, mut et vaan mulle. Mitä jos onkin noita naamiossa? Pysyttelen poissa, en voi kontrolloida toista. Onko normaalia, ettei tiedä mitä tarkoittaa? Et rakastaa. Syytän yhteiskuntaa ja Disney-leffoja. Mun intuitio, se valehtelee ja mun jalat johtaa harhaan. Mä piirrän ruutukuvia ja kuuntelen, kun mun sydän puhuu paskaa. Mitä jos vaan kerään sieluja mun puutarhaan ja myrkky omenoitajaan? Kerro kuvastin, onko onnellinen tossa kuvassa? Ken on kauhein koko maassa? Mitä jos onkin paholainen tai psykopaatti? Päivän horoskooppi sanoi, ettei kannata rakastua kaljuun kauriiseen.